Hello ja tervetuloa taas uuden arkisen videon pariin ja toimistolta tietenkin. Ja aina alkaa päivän muuten sitten kahvinkeitolla. Se on yleensä ihan välillä. Mutta millä kahvilla tänään mennään? Tuntuu, että hyvät vaihtoehdot on nyt loppu. Ja samalla vastaus siihen usein kysyttyyn kysymykseen. Mitä tapahtuu niille jutuille, mitä meidän Nollakontsissa muun muassa testaillaan, että meneekö ne vaan roskiin? Niin ei ne mene. Kyllä täällä esimerkiksi on nyt seuraavaksi lähdössä varmaan Extran kahvit, jota jossain videolla maisteltiin ja testailtiin. Otanko sitten kuitenkin täältä? Kumpi on pienempi paha? Jostain syystä ehkä tää Löfbergistä kuitenkaan lähde. Ruotsalaista kahvia vai jotain todella erikoista? Näen tällä ruotsalaisella tekeleellä nyt sit kuitenkin. Toi on toi Extra sit sitä päivää varten, kun tulee jotain kutsumattomia vieraita, jotka haluaa nopeasti sitten pois tarjoilee niille niille, jotka ei siis kahvia juo, niin toi on suhteellisen myrkkyä kyllä toi Extran kahvi, mutta no joo. Tässä on muuten sitten semmonen mukavuus, mitä meidän vanhalla toimistolla ei oikeasti ollut. Siellä tuli keitettyä loppujen lopuksi todella harvoin kahvit, koska siellä piti oikeasti lähteä niinku pois siitä meidän toimistosta, että sai vettä, juoksevaa vettä. Ja se oli kyllä, sitä ei edes tajunnut, että kuinka niinku hienoa ja mahtavaa olikin yhtäkkiä, että on hei juokseva vesi ja oma vessa rauhassa saa käydä täällä. Se meidän edellinen toimistohan oli tosiaan semmoisen kerrostalo kellaritasossa. Siellähän kulki muitakin ihmisiä. Siellä saattoi välillä tulla vastaan jotain, mitä tää näin likana. Siellä saattoi tulla vastaan jotain tyyppejä, jotka oli tulossa esimerkiksi saunan vuorosta. Siellä meni kylpytakit päällä, kun me siellä tehdään jotain huutiskontsaa seinän takana. Niin niin siihen nähden huomattavasti parempi ihan kaikin tavoin. Ja me meinattiin vielä passata tää toimisto. Kelatkaa. Oli oikeasti näin lähellä, että meiltä olisi otettu tätä toimistoa. Kyllä kannatti. Saatiin sitä kautta huijattua tänne Jessekin. Mut joo, tänään mä oon täällä todennäköisesti yksin. Tulin tänne vaan edistämään kameran alla olevaa pientä projektia. Eli tuon siihen uuden koneen, mutta höpötetään siitä kohta lisää. Mutta nyt pitää höpöttää siitä, että siis nämä arkivlogit, näitä täytyy taas opetella tekemään. Näitä on tullut tehty pitkälti tässä vaan kesäisin, näitä vlogeja, koska arkena on pystynyt aina nautiskelemaan siitä, että joka toinen tiistai tälle kanavalle on tullut jotain kivaa, jonka kuvaaminen on ollut hauskaa ja siinä on saanut tehdä tai pitää hauskaa joku toisen kanssa ja sitten joku muu on vaan editoinut siitä vieläkin hauskemman ja sitten sä saat niinku oikeasti kunnon kontenttia tänne kanavalle eikä sitä tarvii miettiä. Se on ollut sellainen kunnon automatisoitu prosessi. Puhun siis Nollakontsasta. Ja nyt on siis tilanne menossa siihen suuntaan, että Nollakontsa, niin se päättyy. Toki vaan tällä kanavalla. Ei hätää. Se ei lopu oikeasti mihinkään, mutta vähän dramaattisuutta tähän näin. Se loppuu mun ja Villen kanavilta ja siirtyy uuteen paikkaan. Me nimittäin perustettiin joulun alla Villen ja Auramon kanssa yhteinen kanava, jonka nimi on Nollempi-Kontsa. Löytyy myös, kun kirjoitat vaan Nollakontsa. Mä linkkaan se tuonne ylänurkkaan ja linkkaan se myös tuonne videon kuvaukseen. Käyhän ottamassa se kanava haltuun. Nimittäin Nollakontsat siirtyy kokonaisuudessaan sinne joka tiistai hyvin pian, ennen kesää. Ja haluan tästä muutoksesta nyt tiedottaa hyvissä ajoin, ja koska se jättää semmoisen pienen aukon tänne kanavalle, niin nyt täytyy sitten alkaa suunnittelemaan kaikkea muuta. Mutta mulla on ollut tässä aika hyviä ideoita. Yksi juttu on ainakin tulossa, se on varmaan ruoanlaittovideot, no tekemässä vihdoin paluun, niin sitten toinen projekti vlogien ohelle, niin on myös tässä niin kuin aivonystyröiden parissa työskentelee, mutta mä tarvin siihen mun seuraajia. Ja mä todennäköisesti siitä puhun mun Instagramin puolella, joten seuraa mua Instagramissa, jos et vielä sitä tee. Ja jos et käytä Instagramia, siellä on aina muutama, jotka sanoo, että mitä jos ei käytä Instagramia, niin mä sitten mahdollisesti myös postailen tänne YouTuben yhteisövälilehteen tommosen community postin, yhteisöpostauksen, jota kautta sitten voi ehkä avittaa. Mutta joo, kauheasti aivotyöskentelyä ja Nollakontsa perustettiin, uusi kanava, sinne ne tulee ja se on ollut itse asiassa ihan hauska nähdä, miten se kasvaa. Uuden kanavan perustaminen on aina jännittävää. Siinä on kuumotusriskit. Onko se taloudellisesti kannattavaa ja näin. Onko se merkittävä. Mutta nyt me kovasti rakennetaan siitä toivottavasti isoa kanavaa tulevaisuudessa ja siitä tulee kannattava bisnesmalli meille, koska olisi kiva, että olisi sitten keskitetysti yhdessä paikassa paljon juttuja, mitä me tehdään yhdessä, videoita ja projekteja. Tällä hetkellä sinne tulee vaan 2 videota viikossa perjantaisin kaikille nähtäväksi ja sitten sunnuntaisin tulee vaan sen kanavan maksullisille jäsenille. Siellä on 2 jäsenyystasoa ja sitten se kalliimpi eli 5 €, niin sen tilauksen takana sitten saa joka sunnuntai video, mikä on vaan näille ihmisille. Tulevaisuudessa, kun se Nollakontsakin siirtyy sinne, niin sitten sille kanavalle tulee yhdessä 3 videota, joista 2 on sitten ihan kaikille katsottavissa ja se 3 on sitten näille jäsenille ja jäsenet pääsee myös näkemään vähän ennakkoon niitä joitain videoita ja tommoista. Niin monta kertaa ollaan noissa Nollakontsissa pohdittu, että tästä saisi leikattua ihan omia juttuja ulos, pois leikattuja ja tommoista ja
olisipa niille joku paikka ja vain jäsenille ja niin poispäin. No nyt se vihdoin tapahtuu, nyt meillä on sellainen paikka, mihin me voidaan sitten kierrättää kaikkea muuta sisältöä, mitä ollaan mietitty, että se on vaan niille maksaville silmille tai muuten vaan ekstra sisältöä. Ja toi kanava vaan käytännössä tuo lisää kontenttia, missä me päästään hölmöilemään yhdessä, koska sitten meillä kuitenkin jää meidän omat kanavat, mihin me tehdään sitten muuta sisältöä. Oli se reissukotsaa, oli se vlogeja, oli se näitä mun villejä suunnitelmia, joista mä aina puhun, jotka ei kuitenkaan ikinä toteudu, kuten ruoanlaitto-ohjelma, mutta se on tulos. Joo, Auramo keskittyy siihen nyt 100% siihen meidän uuteen kanavaan ja sen kanavan kaikki tuotot menee tasan 3 Pekkaan ja menot tietysti myöskin, joka sitten tietysti antaa myös vähän turvaa. Ja sitten ei tule ikinä vahingossakaan sellaista tilannetta, että hei nyt on sika hyvä videoidea, kuva kanavalle se menisi, jos se on niin kuin nollakotsa. Tuolla on monesti pyöritelty, että no viimeksi tuli tolle sun kanavalle toi juttu, jos me tehdään siihen jatkoosa, niin tuleeko se nyt sun vai? No, joo, tämmöisiä asioita muun muassa ollaan pyöritelty, mutta nyt vihdoin se perustettiin, joten tilaa meidän nollakontsa, koska nollakontsa päättyy tällä kanavalla pian. Ja se aukko täytyy täyttää, muun muassa näillä vlogeilla. Mä yritän opetella taas vlogaamaan, joten tänään on tämmöinen toimistopäivä. Kotota toin nyt sitten oman vanhan PC:ni tänne, koska tuli rakennettua kotiin uusi kone. Ja sen tiimoilta valintoja on tehty, ja koska tuossa just julkaistiin noin, nyt tulee vähän tech talkia, sori siitä, ei kaikki kiinnosta, mutta tuli tehtyä valintoja ja uutta näytönohjainta, kun sinne piti valita, niin päädyttiin sitten Maten kanssa, Matte siis kokosi tämän koneen, mulle mä näistä mitään tiedä. Matelle jälleen kerran shoutoutti tästä palvelusta. Hän on toimiston virallinen IT-velho. 5080 uudituore näyttis, sitä sitten snipailtiin menemään, eli oli F5-peijäiset niin sanotusti, eli päiviteltiin sivua tuolla Verkkiksen sivuilla ja muutamilla muillakin tommosilla verkkokauppasivustoilla, missä noita näytönohjaimia oli myynnissä, että varmasti sen saa. Me oltiin just sille tahkolla itse asiassa toimiston porukalla ja Maten kanssa molemmat siellä päiviteltiin. Onneksi siinä oli semmoinen hetki, että ei ollut mitään moottorikelkkaa ajelua sun muuta, niin me saatiin sitten molemmat itse asiassa koriin se, mikä me haluttiin mulle. Sitten mä otin sen omani tilaukseen ja noudettavaksi. Ja se kone on nyt tosiaan koottu jo parisen viikkoa sitten. Ja tässä eilen juuri otin sen ensimmäistä kertaa käyttöön himassa. Pieniä säätöjä vielä sen kanssa, mutta muuten niin hommat pelittää. Ja kotota toin sitten oman vanhan koneeni tänne, jotta sitten sillä voi striimailla vaikka täällä ja tehdä jotain muutakin sisältöä enemmän. Ja toi mun vanha kone täällä toimistolla, niin ennen kuin joku kysyy, voinko antaa sitä asiaa tai myydä, niin valitettavasti ne on jo varattu. Joten siitäkin lähtee sitten osat niin sanotusti kiertoon, eli kaikki hyvin. Tämä meni ihan win-win. Toivotaan, että se toimii vielä jotain pientä sähköisyyttä kyllä ilmassa. Kyllä sinne joku valo syttyi. Ei. Okei, netti toimii. Kaikki toimii. Mites näppis? Se ei ole päällä. Oi. Nykyään nämä kuvausvalotkin kiinni tässä koneessa, mutta tuosta Logitechin valot, niin niihinkin jotain firmware-päivityksiä. Nyt mä oon iloinen, mä sain tämän koneen tänne ja näyttäisi toimivan loistavaa. Nyt mä saan tännekin semmoisen oikeasti hyvän setupin. Täällä on monesti kyllä editoinut itse, mutta sit siihen se yleensä jää. Olisi kiva tehdä täällä. Mulla oli itse asiassa jossain vaiheessa pitkä vaihekin, että mä vaan striimasin ja tein kaikki pelivideot aina toimistolla. Nyt se on sitten kokonaan siirtynyt himaan, joka on siis ihan jees. Mulla on himassa kuitenkin oma työhuone, joka kyllä pysyy sitten erillään. Et jos mä en halua tehdä töitä, niin sit mä en mene sinne huoneeseen ja that's it. On kyllä kaivannut sitä, että voi toimistollakin vähän striimailla ja niin pelistriimejä ja tehdä pelivideoita esimerkiksi, niin tää menee nyt ihan täydellisesti. Joten ihan varmasti tulee viettyä vieläkin entistäkin enemmän aikaa täällä toimistolla kontentin parissa, joka on aina tietysti tervetullutta. Tänä talvena on purru isosti meal preppi kärpänen. Mä oon yrittänyt tehdä meal preppiä nyt oikein huolella. Siinä säästää ensinnäkin rahaa, saa todennäköisesti vielä hyvääkin ruokaa ja se tuntuu hyvältä, kun sä voit tulla toimistolle valmiin ruoan kanssa, eikä sun tarvitse koukata kaupan kautta ja miettiä siellä, että mikä näistä olisi niin kuin vähiten huono vaihtoehto mulle ja silleen, että mä täytyn siitä ruoasta. Plus, että on kivaa, kun himassakin on, niin sä tiedät, että sulla on se ruoka valmiina. Sitten kun se ruoka-aika koittaa tai se nälkä iskee, niin sulla on siellä safka valmiina. Mulla on tässä tänään bataatti, peruna, muussia ja itse tehtyjä lihapullia kermakastikkeessa ja tää oli bängeri. Pieni vaiva tehdä kyllä lihapullia, mutta pitkästä aikaa tosi hyvä.
Jos kaipailet Meal Prep Inspo, niin mä aika usein postailen näistä mun Instagramiin. Se on paras paikka siihen. Siellä aina näkee mitä on tulossa ja muun muassa näistäkin postasin sinne. Eli jos kaipaat inspiraatiota, koska sitähän se aina on. Mäkin saan inspiksen siitä, että joku vaan puhuu jossain mun striimissä, että hei, aion tehdä lihapullia. Kun mä kävin kaupassa, mä ostin tarvikkeet ja lihapulla ja muussi sieltä sitten tuli. Korostan, ota se Insta haltuun. Toimistolta hypätty tosiaan kotiin, kävin kaupoilla. Kerrankin koirille oli, vain ja ainoastaan koirille oli ostettuna juttuja. Todellinen tervetulokomitea, kun oli vastassa monta pussia kaikkia koiranruokaa. Ostin vähän nappuloiden kaveriksi tuommoista laadukasta hyvää ruokaa ja vatsaystävällistä sellaista. Ja myös tietysti uusia herkkuja piti hankkia. Ja hyvin näytti maistuvan. Ja nyt otetaan vähän striimitunteja alle taas uudella koneella. Eilen siinä oli pientä ongelmaa, mutta nyt katsotaan, saadaanko toistettua sitä ongelmaa, niin tiedetään mikä se on tarkalleen, että voidaanko se korjata. Matteo mua tässä tosi paljon tosiaan jeesailu. Mutta hyvä tulee. Ollaan päästy simulaattoripelien kimppuun. Mä pitkään tuossa ahersin Red Dead Redemption 1 kimpussa, joka on siis villin lännen peli. Here we go. Yeah, Abraham, yeah! Hei, you snooze, you lose. Sä olit liian hidas, seriffi. Ihan hyvä oli se ykkönen, mutta meinas käydä vähän puuduttavaksi. Ja sitä pelasin tosiaan mun vanhalla koneella ja sitä käytännössä odoteltiin, että sai ton uuden käyttöön täällä himassa, koska save-tiedostojen siirtäminen oli vähän kyseenalaista, että onnistuuko. Mut nyt on sitten sekin puoli korjattu. Peli on pelattu läpi ja uutta konetta on nyt alettu ajamaan sisään sitten muiden pelien parissa. Uusi tietokone selvisi eilisestä stressitestistä. Nyt näyttää siltä, että hommat on aika vakaat. Ja hyvä niin. Kiire on nyt kova. Nyt on joku hyvä vaino. Mutta jo hitsi mikä helpotus, kun hommat toimii. Ja ihanaa, kun pääsin siitä jo mainitsemastani länkkärisekoilusta eroon. Nimittäin nyt on jo seuraavat verkot vesillä. Simulaattoripelit on tullut takaisin. Niissä käytännössä simuloidaan oikeasta elämästä tuttuja elementtejä ja asioita, mutta videopelimaailmassa. Ja nyt ollaan pyöritetty motellibisnestä napapiirillä. Linkki mut Twitch-sivulle löytyy videon kuvauksesta. Käykää ihmeessä seuraamassa, jos ette vielä ole sitä seurannut. Siellä tulee aika paljon myös luotua syvempää yhteyttä seuraajia, kun pääsee höpöttelemään ihan reaaliajassa, eikä vaan kommenttien kautta. Ja jos olette missannut noin, niin ei hätää. Mulla on myös siis pelikanava, jonne tippuu pelisisältöä useita videoita viikossa ja suurin osa niistä tosiaan tulee noista striimeistä. Airplays-kanava, siellä on siis tuhansia videoita, jos et jostain kumman syystä on vielä siellä ikinä käynyt. Mutta seuraavaksi vielä toimistolle. Tänään jatketaan meidän ikuisuusprojektin kuvaamista ja varmaan tehdään jotain kivaa meidän Nolla Kontsa-kanavan seuraajille. Voi se olla siinä, ei se. Kello on jo 10 puolella ja täällä on väännetty pitkää päivää. Oikeasti ei edes kovin pitkää päivää. Joku 8 tuntia oltu täällä. Mutta se tuntuu jotenkin äärimmäisen pitkältä. Sehän on normityöpäivä. Nyt on purkitettu tätä meidän ikuisuusprojektia, joka tulee olemaan mun tämän kanavan viimeinen nollakontsa. Ja se on todellinen fyysinen koettelemus, mutta on iloinen, kun saadaan se purkki. Tässä vielä videon lopuksi haluaisin kiittää, että roikuitte mukana toimistopäivissä ja vaihdoitte kuulumisia mun kanssa. Kommentoi alas vaikka, että mitä sulle kuuluu, niin sitten on velat maksettu, kun mä oon kuitenkin jakanut tässä meidän omia tapahtumia täällä viime aikoina. Ja älä unohda tilata sitä meidän uutta yhteistä kanavaa. Siinä nyt tuotetaan hirveätä häkää uutta kontenttia teille. Ja Nolla Kontsat tosiaan tulevaisuudessa tulee myös sinne pysyvästi. Joten käy ottamassa haltuun, linkki löytyy videon kuvauksesta ja nähdään taas ensi kerralla. Se on moro!